Tästäkin katsoo, että tämä niin vihreä. Ja tasaiselta. Tasaiselta ja helpolta, pehmeältä. Niin. Joo. Tuossa äkkiä tuollakin pääsee. Joo, äkkiä mä tosta noin pari askelta. Niin. Joo. Sitten sä olit tuolla kilometrin päässä. Niin. Sitten mä menin kilometrin verran ja niin. Totesin, että jos menen vielä tonne noin ja sitten mä totesin, että mä otan linjalla. Niin. Voi mitään.
Kotka ja Korppi. Korpiainen. Siinä se Veikko menee. Tosi Tolarin seurakunnan sitten tänne näin. Kylään. Ei tämmöstä näe kukaan Helsingissä. Ei näe, ei näe. Eikä mä tiedä. Mennäänkö tänne? Oltiin siellä museossa. Siellä oli vuonna 2005. Ei varmaan. Sen olisi kyllä. Se kuulee kaiken viime. Sä saat siitä haralakonetta. Kyllä. Se on vähän tärkeää, mikä tuossa on. No joo. Tämä on niin kuin Espoossa. Pikisaaresta kuvattuna Oulua. Tämä kauhean vanhaa ole. Ei, ei tämä vielä ole vanhaa. Ei, mutta kato nyt.